Mä unohdin tänään, piti kuvaa mun päivävideo. Kello on 1. Tietysti mä heräsin joskus 10-11. Mä tiedän. Mä nyt kerron vähän mitä tässä videossa tai tänään mun päivänä tänään tapahtuu. Mä kohta lähden tonne lähelle yhdelle kentälle. Mennään sinne potkiin vähän palloa. Ja tai niinku Arttu Lindemanin videossa sanottiin, että mä potkin nappulaa. Tosiaan menen sinne. Sitten mä käyn myös kaupassa. Ehkä. Sitten illalla mä editoin videota. Jota mua vähän hävettää julkaista. En julkaista messiä. Semmos säätöä. Mä kuvattiin 4.6. Pari viikkoa sitten. Mut jes. Katsotaan. Mitä me lähdetään kohta. Muutama minuutti vielä. Migreeni järsyttää välillä, kun niinku ärsyttää, kun paistaa niin kirkasta ja aurinko. Ihan lämmin. Mulla on tämmösen painetaan hengittävää enemmän tuonne urheilupaikan. Sitten shortsitkin vaihdoin. No niin, sit pitää lähteä ajolle. Tossa on mun vetäs tänne varjoon. Jos joku seuraa mun Snapissa, niin mä ehkä viikosta laitan semmosen snapin, missä mun sanoo, että mä en osaa keulia, mutta mä osaan ajaa ilman käsi. Tässä on muuten meidän uima. Taisin näyttää se ypy, mutta sama asia. Sitten mä en pysty tätä matkaa valitettavasti kuvaamaan sen takia, koska tää kamera on suht iso. Ja se on sellainen pieni pokkari, kun se pystyisi. Mut joo. Täällä me nyt ollaan täällä kentällä. Hei muuta, kattokaa mun hieno nappiksi. Tai ei nää hirveen hienot ole. Ne on vanhat. Silloin kun mä olin, en tiedä kaikki, mutta silloin kun mä olin Sufle Espanjassa, sieltä sitten kyllä videoita löytyi toiselta kanavalta. Joo, laitan! Niin, tommonen pallo. Mä otin, pitää aloittaa aika käytti. Venä! Nyt! No niin, 20 minuuttia plus 20 minuuttia pelataan. Mikä sun tube-kanavan nimi on? Juhottaja 82. Siellä vili! Vedä! Circus, Afro circus, Afro circus, Afro I like to move it. I like to move it. I like to. No niin, nyt on kauppareissut tehty. 7, 8, Harjoilla. Pakko 50. 50 senttistä. Sä oot kerran 20 senttistä. Joo. Ja 5 senttistä. Joo. 2 eurosta saat sen. Ja sitten mulla on vielä Mars ja Snickers täällä. Vittu, ja tällä hetkellä mä sain. Vittu mä en ostan. No niin, euro 83 kappaletta. Tarviks siihenkin plussa? Ei tarvitse. Vittu, käviskö ostaa? Mainos. Nää on hyviä. Kannattaa ostaa. Tässä on jotain pähkinää sisältä. Niin, tänne on. Sitten kun me lähdetään täältä, me tultiin puistoon istumaan. Kun me lähdetään nyt puistoon, niin mun pitää editoida yhtä videoa kotona. Joo. Sitäkin näette kyllä sitten. Päästään sinne. Ja huomenna mä editoin tätä. Kyllä te näette nyt videot kohta. Keinutta. Mitä vittu? Mistä kuuluu niin saatanan kova ääni? Joo, pitää keinuttaa.
No niin, ennen kuin lähdetään editoimaan, niin me tultiin Nesteelle vähän tälle istumaan ja hengaille. Koska istuminen ja hengailla. Nyt tämmöset huovasti sellainen muurahaisia skuut. Ei mä niihin kuolla. Tultiin tuolla kuntosalissa, sellainen kuntosali tuolta takana. Tässä on Neste. Tämmönen hieno. Joo. Hei muuten, seuratkaa kaikki mua Snapissa. Mä laitan kuvaukseen sen nimen, mun Snap-nimen seuratkaa, ja sinne tulee enemmän videoita niinku heti, niinku tänäänkin on tullut aika vitusti. Tuli automaattinen siirtyminen tänne huoneeseen. Vaikka sanoin alkuun, kello on vähän yli 8. 10 yli. Ja äsken loppu salkkarit. No oikeesti ei voinut loppu kohokas tohon. Moonikat putos lassi ja se loppu siihen. No ei mitään. Mut mä oon nyt ruvennut editoimaan videota, jonka te tuutte ehkä syksymällä sitten näkemään. Tässä on 3 klippiä. Pitäisikö mun näyttää teille joku hauska pätkä täältä? Aurinko rupesi paistamaan jumalista. Ei Suomessa No ehkä toi oli aika hauska. Mä en nyt ennen paljon näyttää teille syksyllä näette sitten enemmän. Mä varmaan kyllä sanon sitten kun kesä 2016 alkaa. Me jätkää tässä editointia ja ei mitään Joo. Otan tästä kuulokkeet korville ja mikin tähän, niin mä varmaan pidän tämmösiä tuokioita täällä yksin. Yes. Joo. Äsken oli 3 klippiä, nyt on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mä menin laskusiksi. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 9 klippiä. Tuli aluksi, niitä oli 3. Aika hauskoja on tullut, mä voin näyttää teille yhden täältä. Vaikka... Mitä tämä tästä? Se mitä vähän lakas, mutta ei se mitään. Mä sain editoitua. Meni puoli tuntia. Noniin, sitten tunnisteella. 4.6. Hyvää yötä. No niin, huomenta. Nyt kello on... Huomenta. Nyt kello on 10. Mä oon ihan poikki vielä. Eilen oli kiva päivä. Kiva saattaa teidät mukaan siihen. Kesäloma jatkuu ja toivon pääsen vähän enemmän tekee vielä videoita teille. Mulla on tosi hiljasta. Mutta ei mitään. Nähdään seuraavissa videoissa. Joo, eipä kummempi. Näkemiin.